Moi, mä oon Reinolan Sanni Remaksilta ja tällä kertaa ollaan Sastamalan Roismalassa ja tämmönen pienen perheen koti olisi nyt tulossa listoille. Tässä on kokonaispinta-alaa 119 neliötä, 60-luvulla rakennettu, aika lailla peruskuntoinen omakotitalo, että tästä saa sitten kyllä pintaremontilla kukin mieleisensä. 1600 neliön tontti, kunnallistekniikka löytyy sekä vesi että viemäri. Tilava olohuone. Täällä on sähkölämmitys ja sen lisänä on sitten ilmalämpöpumppu ja varaava takka. Tuolta olohuoneen perältä sieltä pääsee sitten tuolla on pieni kuisti tuonne takapihan puolelle. Pari kylmää varasto kautta autovaja rakennusta löytyy tuolta pihamaalta, mutta koska vettä tulee kun aisaa, niin me ei päästä niitä nyt tässä videon puitteissa katsomaan. Täällä on makuuhuone, tuossa on sitten kevyt seinä, siellä on varastotilaa takana, mutta jos haluaa isomman makuuhuoneen, niin tämähän on aivan loistavaa tässä purkaa tämä seinä, niin saa lisää tilaa. Ja täällä tosiaan näkyy tämä takapihan kuisti. Tässä on ollut erillinen WC, nyt tämä on vaan tämmöinen meikkihuone, mutta siellä on viemärivaraus, että siihen saa pytyn sitten takaisin kyllä helpostikin. Varastotilaa löytyy mukavasti. Tuo perällä on iso varasto, josta pääsee myös suoraan ulos. Ja sitten täältä löytyy sauna ja pesutila. Jos sulla pysyy vasara kädessä, niin tästä saa kyllä osaavat kädet, niin kivan kodin itselleen lähellä palveluita.